Tässä 10 uutiset, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Pohjois-Korea on asettanut ohjusyksikkönsä valmiustilaan ja uhkaa iskeä Yhdysvaltojen tukikohtiin Etelä-Koreassa ja Tyynellämerellä. Pohjois-Korean virallisen uutistoimiston mukaan on aika tasata tilit Yhdysvaltojen kanssa. Pohjois-Korea on erityisen närkästynyt yhdysvaltalaisten häivepommittajien osallistumisesta sotaharjoituksiin Etelä-Koreassa. Kim Il-sungin aukio Pyongyangissa puhkui jälleen imperialismin vastaista sotaintoa. Pohjois-Korea ärsyttää Etelä-Korean ja Yhdysvaltojen yhteiset sotaharjoitukset. 2 tutkassa näkymättömän B-2-pommittajan osallistuminen niihin sai maan näkemään punaista. Johtaja Kim Jong-un määräsi ohjusyksiköt valmiustilaan. 적들이 우리의 자제력을 시험하면서 끝끝내 핵전쟁의 불구름을 몰아오고 있다고 하시면서 이제 더는 참을 수 없다고 명령만 내리면 초타격으로 모든 것을 날려보내고 시도 없이 잿가루로 불태워버리라고 단호히 말씀하셨습니다. Pohjois-Korealla arvioidaan olevan yli 1000 eri kykyistä ohjusta. Se on rakentanut ohjusohjelmaansa vuosia. Pisimmillään sen ohjus saattaa kantaa Alaskaan asti. Tästä ei tosin ole takeita, sillä ohjuskokeiden onnistumisista on erilaista tietoa. Myös keski- ja pidemmän kantaman ohjusten toiminta ja osumatarkkuus on epävarmaa. Pohjois-Korea uhkasi nyt iskeä Yhdysvaltojen kohteisiin Tyynellämerellä ja Etelä-Koreassa. Sillä on myös Japanissa useita tukikohtia. Etelä-Koreaan Pyongyangin tykistö ja ohjukset kantavat varmasti. Niemimaan eteläosassa on toistakymmentä Yhdysvaltojen tukikohtaa. Washington on huolissaan. We will unequivocally defend, and we are unequivocally committed to that alliance with South Korea as well as our other allies in that region of the world.